Se oli vielä. Pitää olla äijä, et sä vittu muija niin. Ei saata. Vittu go, Toni go. Vedä, otetaan uusi uhri. Vittu se oli ihmeissä. Annetaan olla vähän aikaa. Katsotaan uusi uhri. Miltä tuntuu Toni? Miltä tuntuu ihmisradio? Urbaani urheilija Toni Sihvonen. Onks hyvä fiilis? On. Ota vähän tosta kato. Välillä ne helpottaa. Toni! Toni! Ei, kato, hei. Me sovitaan säännöt. Ei naisia, ota lonkero välillä. Nyt tuo, hei, mä näen tuolla tummahiuksinen. Sä näet naisen kanssa kävelee tuolla. Oota, nyt sä näet tuolla. Tulee. Valmistaudu. Anna mennä raja ohi ja hyppäät. Silloin varmaan ase, mutta tää on uhkarohkea. Tää on kunnon rodeo. Tää on sitä lajia parhaimmillaan. Nyt aina palaa poika ja aina. Anteeksi, urbaani urheilija Toni Sihvonen. Ihan huippua. Me ollaan onneksi Jes. Saa se kun paarikoodimies vissiin. Ihan huippua. Mikä tää oli tää juttu? Tää tulee sub-tv:stä. Tää on valta urbaani urheilija. Silloin veli. Moi, sä oot. Mä oon tuottaja vaan. Ei tässä mitään. Sä tuottaja. Jaana moi, mutta tämä moi. Urpo Tämä Urpo ja Urpo. Kiitos osallistumisesta urbaani urheilijan rodeo-ratsastukseen. Kiitos. Hyvä, että suhtun. Ei kato maa. Kato pitkän pinnan miehet, ei mitään vielä. Henkka, mitä olet mieltä? Ihan vitu jees. Vielä pitää ottaa yksi. Ihan vitu jepa. Toni! Toni! Mitäs? Asiaton sivukatselija on mieltä tästä videosta. Nyt riitti, koska ne kohta luulee, että mä kuulun tän kängiin. Tää on sitten todistusaineisto jo käräjäoikeudesta, se Tampereen ja sun takana. Näetkö tuolla? Sitten olisi vasta oikeesti niinku respektiä, jos hyppäis poliisin selkään. Se on aika kova veto. Haastetaan Toni siihen. Kun se nyt tulisi tuolta. Tuoda Toni tänne. Mitä sä haastat tekee? Toni! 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 Takaisin! Pikkasen pitää jotain reaktio saada. Oi! Toni! Uusi uhri! Ei vie, ei, kun hän näkee, ei. Se on nähnyt jo kaikki, ei sillä voi. Ei kato, Venä, tuot tulee tuo kaljupää. Näetkö tuo kaljupää? Tuolla, pitkällä. Mennäänkö tuonne kauppaan? Se on hyvä. Nyt onko se? Vedät kunnolla tuuletukset, tiiäksä? Kohta. Joo? Noniin, mutta älä kato. Noniin, katsotaan Toni. Hei, Toni. Matuu sitten saman tien kato väliin, jos se tulee iske sua silmään. Tai mihin tahansa pakaraa tai joku. Noniin. Ja rohkeutta. Noniin, älä kato. Noniin. Hei. Tylsää ei. Tylsää. Tehdäänkö joku uusi juttu jo? Ei tehdä, kun se on ihan vittu hyvä juttu. Tylsää ei. Pelästyykö se vähän? Vähän ihmettelin. Hei, kato, tää. Tää vaan. Tää jos sä uskot, niin tää on paha. Ei se mitään näe. Tää vittu näkihä. Ei se on silmäkin. Seuraava. Tuu pitkä tukka takana. Takana, pitkä tukka. Tää. Sori. Joo, ei se mitään. Ei se mitään. Ai saan.